niin, hyvää huomenta ja hyvää viikonloppua vaan. Ja tähän alkuun mä voisin sanoa sitten tähän alkuun, että te ette voi yhtään pienissä aivosoluissa käsittää, montako tuntia mä olen tiskannut yksin 14 vuoden aikana. Montako tuntia mä olen yksin käyttänyt saatanasti aikaa näihin saatanan tiskeihin 14 vuoden aikana, kun mä olen asunut yksin. Ajatelkaas, yksi, mulla ei ole tiskikonetta, hirveästi tullut käytetty, kun mä en omista sellaista, ja voin käsin aina tiskaa, aina käsin yksin. Mä oon yksin, kohta 14 vuotta tiskannut yksin, niin te ette voi harmaassa, pienissä harmaassa aivosolussa edes käsittää, montako tuntia mä oon tuhlannut saatana tiskaamiseen. Ja se on kyllä vittumassa se, että ihminen tuhlaa aikaansa sellaiseen paskaan, mutta ei sitä sen enempää. Niin ei, mua ei voisi vähempää tiskit kiinnostaa. EVVK-tiskeille. Mutta mä lähden tästä ihan justiin hörpin nyt sitä. Mitäs mun kahvi kun löytyy? Niin mä rupeen herppiin tästä aamukahvia ja heräileen tästä. Ja partaluika odettiin aika nopeasti, kun oli virtaa koneessa. Niin se meni nopeasti toi partalahti luikauksella. Luikauksella vedettiin parta pois ja palsamit ja kainaloon. Jutta, mulla on uusi teepaita, hei kattokaa. Eikö se ole upea teepaita? Ihan tässä. Siinä on lentokoneita ja sun muita. Että. Joo, älkää olko huolissaan tuosta äskeisestä hermoille, mitä mä hermoilin tuossa äsken tiskeistä. Mä vaan sanoin tosi asian, että näin se vaan menee. Se on semmoinen asia, toi tiskaaminen meikäläiselle, joka ei ole meikäläisen niitä semmoisia puolia, että meikäläinen hippulat vinkuen tiskaa. Jos saa valita, nytkin kun saa valita, että lähenkö mä pelistriimaan vai rupeanko mä tiskaan, niin kyllä mä valitsen sen pelaamisen, kun mä saan sitä enemmän itselle irti, kun tiskaamisesta mä en saa yhtään miten. Kyllähän mä siitä loppujen lopuksi, sit kun mä oon tiskannut, niin tulee hyvä mieli, mutta se ei riitä. Pelaamisesta mä saan pitemmän aikaa itselle paremman fiiliksen, kun mä pelistriimaan nyt heti aamusta. Mitä mä tässä kerkiän tunnin pelatessa, niin mä kerkiän striimaan niin hyvin. Mä voin vaikka sen jälkeen sitten tiskata noi tiskit pois äkkiä. Kaditahdilla tiskata noi tiskit pois, niin ei tarvi sitten niitä kattella. Näin. Tämmönen tapaus. Kyllä mä rupeen pelailemaan, enkä rupeen tiskaamaan. Niin ei mene hermot, kun ei nyt tiskaa. Tiskaa sitten vasta, kun ottaa itteen niskasta kiinni, kun on ihan pakko tiskata, niin sitten tiskaillaan. Voi muuta vaihtoehtoa kuin tiskata, niin sitten. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin oikein mukavaa alkavaa viikonloppua ja perjantaita kaikille. Ja mä laskin tossa, että mä laitoin itselle herätyksi tähän ajastimeen, tähän kelloon. 5 tuntia. Tuommoisen ajan mä pistin, siihen tulee 5 tuntia 40 minuuttia. Eli 6 tuntia tässä on piippaukseen, kun tää piippaa tää meikäläisen kello. Piippaa 6 tunnin kuluttua. Eli kello tulee 10:50. Se on 10:50. Ja sitten mä tiedän siitä, kello on 10:50. Eli siitä vähän reilu. Ei siitä ole sitten kuin 5, 10, 15, 20, 30. Melkein puoli tunti, 45 minuuttia, niin on sitten se aika sinne korvalääkäriin. Hoitaja kattoo korvan, että kuulenko minä mitään oikealla korvalla vai mikä siinä on. Niin nyt lähdetään pelistriimaileen. Hetkeksi pelistriimaileen ja tällaista, niin sen jälkeen mä vaikka sitten otan itteni niskastakin ja tiskailen niin saatanasti sen pelistriimin jälkeen. Mutta nyt mä rauhoitun ja juon aamukahvia ihan saatanan rauhassa ja alan teille vaikka pelistriimaileen teille tässä hetken. Sitten mä en tee yhtään mitään muuta nyt, kun tästä vaan pelit tulille ja rauhoittuu. Niin on tää pelaaminen 5/5, kun tiskaaminen on 0/5. Mutta ei sitä tiskaamisesta sen enempää. Sanoinpahan sen, että te ette varmaan pysty siellä laskemaan sitä, montako tuntia olen elämästäni tuhlannut 14, mitä mä oon yksin nyt ollut kohta 14 vuotta, niin tiskaamiseen. Montako tuntia on mennyt 14 vuoden aikana tiskaamiseen? Montako tuntia? Ja sitä ei saa takaisin, niitä tunteja, mitä olen tuhlannut siihen saatanan tiskaamiseen. Mutta ei tässä sen enempää. Nyt pelaillaan.
ja rauhoitutaan ja mietitään miten, miten viikonloppu tuo tullessaan. Mutta noin, meikäläinen tunnistettiin. Kamera tunnisti meikäläisen. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa. Nyt lähtee Resident Evil ja oikein mukavaa aamua tästä nopeasti. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Ei kannata, tää oli vaan tämmönen sanonta, niin ei tässä nyt mitään hätää ole. Kaikki on ihan jees, vaikka mä sanonkin näin, tuntuu, että hermoilin tosta tiskaamisesta, niin ei kannata ottaa siitä itteensä. Se on vaan meikäläisen juttu toi tiskaaminen. Kun se meikäläistä vituttaa, niin se vituttaa ja sille, se ei ole silulta pois. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Hymyillään, kaikki on ihan jees, ei tässä mitään hätää. Jee, 5/5, näihin kuviin ja tunnelmiin. Nyt pelaillaan. Ja hyvää viikonloppua kaikille. Viettäkää oikein mukava viikonloppu. Hei.